Kato, kuvaa tulee. Kuvaa tulee. Mikä se siellä? No, kato, siikahan se siellä. Siellä. Vittu, saatiin kala. Annas mä mätkäsen sitä nyt vähän tosta noin. No, mee viinapullo. Älä nyt vittu sitä sillä viinapullolla. No millä? Ota, ai. Hei, sä nyt... Älä karkaa. Kattokaa sinne penkin alle, onko siellä mitään. Mä juon tän lonkeroni kyljöksi, lyödään sillä sinne. Voi vittu 3 äijää seisoo kun tulee kala. Varta mä nousen. 4 äijää seisoo. Älä nyt hälytys. Ai saatana. Kato nyt sinne penkin alle. Keinutetaanko venettä vielä? Ei keinuta, ei siellä mitään. Venakkaa, mä juon tän Lyödään sitä lonkeroni. bensakannulla. Ei kyllä Päätä nosta seinään. kalaa nyt vittu. Nostakaa se nyt tänne No saatana. ei varmaan se puree vielä. Jaa, toi hauki vai? Niin. Olkoon se nyt, siinä on parempi tosa noin, se ei vissiin kärsi siinä yhtään. Sinne meni puolen pulloa lonkeroa, että saadaan hauelta henki pois. Siihen veneen laitaa vasta. Sitkeä sälli. Ei se. Nyt tässä tulee hyvä video. Verta roiskuu ja Tanner tömisee, saatana. Lähteekö Facebookiin video? Tulee. Kalastusvideo. Oh. Kuoliks se nyt jo? Kuoli. Nostakaa se sisälle. Hei Joo. Johannes, ei sitä tarvitse pistää. Älä nyt saatana muuta. Niin. Otetaan siitä toi koukut Ei se vittu. nokko pure enää. Ja ei vai, suu on auki. Ei tota kyllä oltu vitulla kasaan irti. Ei se on ihan Ei kun no se on repinyt kidukset noi koukut. Sen takia se tulee verta. Otan perukteen irti siitä. Joo. Tää saatana pure. Mäkinen vittu! Ei Okei, istuta alas. eli istutaan kaikki alas vaan. Se oli tilanne päällä. Mikä tuli? Kala tuli. Hauki.